Moi vaan kaikille, se olisi jälleen kerran Jeretsu täällä. Ja nyt jos te ihmettelet, missä mä oon, niin näette varmaan. Olen siis järven rannalla. Ja tää on tämmönen pikku ilmoitusvideo, että perjantaina, lauantaina tai sunnuntaina pitäisi tulla pelivideota tästä Dota 2, siis Dota 2, League of Legendsista tai Minecraftista. Niistä tulee. Mulla on semmonen, mikä on hemmetin demoversio Minecraftista, vaan mulla on se ihan oikea. Joten niistä tulee videota ehkä. Jos mä nyt kerkeen tehdä, koska menoja on ollut niin hirveästi, joten en ole kerennyt tehdä, joten se olisi moi moi moi!